No niin, nyt sitä ollaan kotona tässä ja se olisi tälle päivälle pyykkipäivä. Illalla odotetaan, että Walking Dead jatkuu taas ihan mukavasti. Sitä odotetaan oikein luikauksella, että se alkaa jatkuisi jo. Tossa ja mitäs muuta tälle päivälle, ei oikeastaan mitään sen ihmeempää. Nyt sitten aletaan laittaa pyykit tulemaan. Vai pitäisikö mennä jo suihkuun, niin voisi päästä pyykit heti sen jälkeen. Kello on 2, niin voisi mennä suihkuun ja sen jälkeen pestä pyykkiä. Niin olisi sitten pyykit pestynä sitten. Sitten ne saisi laittaa kuivumaan sitten kun on käynyt suihkussa. Niinhän voisi tehdäkin, että mennään suihkuun. Tästä ihan kohta voisi mennä suihkuun pesulle ja sitten alkaa peseen pyykkiä. Tällainen päivä pyykkikone on niin täynnä, että sinne ei enää mitään mahdu. Nyt on aikaa pestä pyykkiä. Ja tällaista olisi tälle päivälle luvassa. Pyykkipäivä tälle päivälle ja pitäisi varmaan tiskatakin tai jotain muutakin tässä pitäisi tehdä. Ja tällaista. Ja tuossa äsken sitten hetken oli hiljasta. Ja melkein heti, kun ei nyt heti, mutta aika lailla nopeasti kotiin kameran esiin, niin tää lähti soimaan. Mutta ei siitä sen enempää. Mut nyt. Mä vetäsen tosta jotain pientä leipää naamariin. Ja katson, että mitä sitä söisi tänään. Sieltä, joo, mitä sitä tänään söisi. Ei jaksa syödä mitään hillarimakaroonia. Joo, ei oo kuin makaroonia. Makaroonia olisi nyt tälle päivälle sitten, olisi niin saatanasti makaroonia. Ja puuroakin olisi tälle päivälle, mutta mitään muuta ei sitten oikeastaan ole tälle päivälle. Tai sitten jos syön näitä. Näitä. Syön mansikkahilloja juustoa. Mansikkahilloja kaalia. Mansikkahilloja leipää. Mansikkahilloja kukkosoosia. Niin siinä on meikäläisen eväät tälle maanantaipäivälle. Katsotaan sitten, koska lämpimiä aterioita taas syödään. Tämmöstä. Mut ei tässä sen kummempaa. Jotain pientä naamariin tosta. Muutama leipä naamariin ja suihkuun. Sitten pesulle ja sitten sieltä pyykkipäivä. Tämmönen tällä kertaa. Ja sitten tuleekin jonkunlaisesti, kun kello on vähän yli 2 kohta, niin tulee pitkä päivä ottaa Walking Dead, kun se alkaa vasta 10:00. 9:21:55. Viittavalle 10:00, niin kyllä tulee pitkä päivä sitä ootellessa tänään tossa, mutta ei voi mitään. Sellaista se on. Mitäs muuta tälle päivälle? Ei oikeastaan mitään muuta kuin pyykkiä tälle päivälle. Näihin kuviin, näihin puhelimaisiin tunnelmiin. Fanipuhelin siellä jaksaa piristä niin, että lähtee. No antaa sen taustalla soirakki. Nyt voitais katsoa tästä, kun saadaan teidät tähän telineeseen. Vielä ei ole kiirettä katsella verenpaineita, niitä kerkiä myöhemmin kattoon. Ei ole mitään kiirettä katsella verenpaineita, kun kello on vasta kohta 2:10. Ja no niin, justiin tein sillä, että taas tärähti tää kamera, kun tässä on tää akku, kotelo on paskana, siitä josta akun suojaa, niin vähän tärähti tää tässä telineessä tää kamera. Tärähti tässä telineessä toi kamera, niin kun mä laitoin kolmijalkaan tätä kameraa, niin se tärähti. Se sammuu! Ja kuvaukset loppu kesken, enkä mennyt saada kuvausta millään jatkettua päälle. Tällässä se on, kun ei toimi nää vehkeet, kun nää vehkeet on paskana, niin ei vehkeet ei toimi niin kuin pitäisi toimia. No, tällaista ei nyt tehdään videoa, eikä mitään muuta. Ihan just leipää, muutamat naamari ja sitten sinne suihkuun ja sitten sen kautta pyykkipäivä. Kone on niin täynnä, että sinne koneeseen ei mitään enää mahdu. Mä kattelin, mä en pyykkikoneeseen mitään saa mahtua, se on niin täynnä. Mutta ei siitä sen enempää. Niin. Meikälle se oli tullut 2 tällaista pientä pussukkaa. Mitähän ne sisältää? Lähdetään niitä nyt tutkiin tähän videolle nopeasti. Ja kiitos nyt etukäteen tällaisista pussukoista. Ja tällaista, mutta ei mulla sen kummempaa tähän, että ei ole mitään sen ihmeempää tälle päivälle, että pyykinpesua ja ihan tällaista oleskelua sen jälkeen sitten.
Joo, ulkona alkaa paistaa aurinko, mutta ei siitä sen enempää auringonpaisteesta. Mikähän tää nu on sitten? Katsotaas mikä tää on. Tää on tällaisessa pienessä minikiripussissa. Kiitos nyt etukäteen jollekin lahjoituksesta. Kiitos lahjoittaneille. Mikäs tää on? Täällä on ketjukin. En tiedä, miksei tää näy tähän kuviin. Tämmönen sydän korutuli, missä on kaksi kertaa toi sama teksti. Kiitos tämmöisestä. Tää oli täällä minikiripussukassa. Tää on jännä, kun tuolta häikii toi perkeleen valo tuolta. Niin se sotkee tän kuvan ihan suttuseks. Kiitoksia tällaisesta. Onks täällä toinen? Täällä varmaan on sitten... Oi, mitäs täällä on? Ootas nyt, kun mä saan tän laitettua sillä, että tän voi näyttää. Noin. Kiitoksia, kiitoksia näistä. Nämä on kaksi tällaista. Kaksi tällaista korvista tuli. Kiitoksia näistä korviksista. Ehdottomasti kiitos korviksista. Tommoset tuli ja sitten tuli toi kaula, sitten tuli tää kaulakoru. Kiitos näistä. Ihan pirun siisti. Siisti systeemi sitten. Kiitos näistä koruista. Ja tämmöstä. Ei muuta kuin iso kiitos niistä ja tämmöstä, niin tälle päivälle tällaista, ei muuta kuin pyykkiä nyt pesemään. Sitten mulla oli tämmönen kassi mukana tänään käytössä. Tää on vähän likainen kassi. Ja sitten tää kassille kävi näin. Kangaskassille. Repes kassi, kangaskassi, repes. Kangaskassi repes. Mut ei siitä sen enempää, niin mä yritän katsella mitä pyykkiä mä saan mahtuun pesuun. Ja nyt mä alan peseen pyykkiä ja lähden suihkuun itekin, että saadaan pestä pyykkiä, että sitten ei tarvi enää... Ne voi olla kuivumassa. Ei tarvi sitten ottaa pyykkiä pois kuivumasta, kun menee suihkuun. Menee ennen sitä suihkuun, sitten pesee pyykit, niin ne saa kuivua siellä. Näin tällä kertaa. Tällainen päivä tällä kertaa, ei muuta kuin
näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän. Hymyä huuleen.